Joo, tuossa on tuossa etukamerassa rajoitettu toi otoksen pituus 30 sekuntia, mutta siinä puhuin niistä, että löytyy kassillinen noita, näinköhän minä kuvassa, noita, siinä oli kaikki samanlaisia olut ja noita olutpulloja ja tölkitkin oli ihan samanlaisia, semmosia sinisiä tölkkejä. Kaikissa pantti olut, pulloissa pantti, tölkki, tölkeissä pantti. Niitä on aika paljon ja eilen kun talutin Jesperiä, niin niitä oli siinä vaan muutama plus ne tölkit ja päätti jo eilen, että otanpa ne sitten talteelle, ei kukaan notera. Ja nyt kun tulin näin sateisena päivänä sitten katsomaan ja muovikassin kanssa varustautuneena, niin ylläri pylläri, niitä on tullut lisää siihen ja niitä oli siinä niin paljon, että niitä oli vähän kaikkialla siinä samassa kohtaa. Eli suorana ne ihme, etten pongannut yhtään hajonnutta lasipulloa. No sama likollahan ne oli, mutta jos siinä olisi heitetty lasipulloa toisen lasipullon päälle, niin olisihan se varmaan hajonnut. Että en tiedä kuka lienee asialla, mökkiläinen tai semmonen, kun että mutta ei tuommoinen tienvarsi mikään yleinen kaatopaikka, että sinne saa lasipulloja ja tölkkiä heitellään niin paljon kuin sielu sietää, että vei sitten ne hyvät ihmiset lähimmälle semmoiseen paikkaan, missä yleensä pullo ja no pullon keräyksiä, eli kun niissä on pantti, niin palauttakaa ne kauppaan, niistähän saa panttia. Voitte sitten panttirahoilla ostaa mitä haluatte, vaikka lisää olutta, jos niikseen tulee, tai jotain muuta, mitä tahansa, mutta älkää vaan heitelkö niitä tuolla mielimäärin tien varteen, koska ette tule varmaan sitä ajatelleeksi, että joku eläin tulee ja tutkii niitä ja saa niistä haavoja, jos niissä on yksi rikkoutuu, niin eläin teloo niihin itsensä ja se on silloin ihmisen vika, ei eläimen, ei ole utelias. Kun ei se eläin sitä tiedä, että ne pullot voi olla vaarallisia, varsinkin lasiset. Ja sitten pienet muoviset osat, niihin voi eläin tukehtua, että en nyt tiedä mitä tähän sanoisi, mutta täytyy se kassi erikseen kuvata sitten, niin näette, että miten paljon niitä siinä oli ja lasken ne pullot. Näin ihan lasken niitä siinä paikan päät, mitä niitä löytyy, niitä oli paljon. Mitäs on nyt näitä, mitä löytyi tien vuodesta ihan samassa paikkaa ja en niitä laskenut, niin mä katsoin, että mitä niitä täältä nyt sit tuli kerättyä, mitä minä äkkiseltään löysin. Siinä aika hemmetisti. No, te vie koko homma käsiin. Siinä on aika tusina pulloja ja vie vaan lisää. 7 tuossa rivissä. Pausu käsi mokise, ei voi mitään. No, taas leviää.
Sitten. Ja muut pari etanaakin. Yksi pullo vielä löytyy. No siinä. Ei oo enempää noo. Tommonen määrä siis löytyy. Katotaas millä saas. Oi. Lasketaan mitä näistä nyt tulee, eli euro. Euro 90 tulee pullosta. 30, 60, 9, 10, euro 5, euro ja 5 senttiä. Sanoinko minä, että euro 90? Miten se on tarkistuslaskenta? Euro, joo, euro 90. Noista siis tuli euro 90 noista pulloista. 30, 60, 90. Joo. 2 euroa. 2 euroa 95 senttiä sitten näyttäisi tuleva äkkiseltä laskien. Ollaan ilmeisesti varaa heitellä tuommoinen määrä pulloa ja sitten samaan paikkaan tien vartta. No, meneepähän pullon palautukseen noikin sitten.